30 sekuntia! Pelaaja. Hän hakee sen nyt.
Suomaa! Kyykkyä, miltä nyt tuntuu? Hyvältä tuntuu! Tuntuu hyvältä! Ihan mahtava! Voitto tuli, murskavoitto 6! Ei, ei, ei! Tärkeintä ei oo voitto, vaan murskavoitto! Ei, ei, ei! Kaija, mikä sä oot? Sehän menee, pittu Kaija! Ja Suomen joukkueen paras pelaaja finaalin arvoisesti. Suomen joukkueen kapteeni Mikko Koivu! Pyyteetöntä työtä. Ei tarvitse loistaa sellaisissa paikoissa, missä ei tarvitse loistaa. Karrasvaloissa. Tämä mies loistaa kentällä, näyttää joukkueelle esimerkkiä, johtaa joukkojaan niin kuin suomalaisen pelaajan pitää johtaa joukkojaan. Ja hän on tehnyt sitä täällä sananmukaisesti pystyssä päin. Suomen joukkueen pilluun kun vielä sais vittu. No niinpä. Tanssiin valittu Jarkko Immonen. Se kerrotaan tähän myöskin. Sitten täällä palkitaan hampaita puuttuu. Pelaaja. Muistetaan se, että Jarkko Immonen voitti siis turnauksen pistepörssin, joka tietää sitä, että Jarkko Varvio, Saku Koivu ja Juha Ylönen saavat seurakseen neljännen suomalaisen, joka voittaa MM-kisojen pistepörssin. Sitten on ottanut tuomariston muistamisen vuoro. Finaalin tuomitsivat Kanadan Darcy Burgell, Sveitsin Brenda Ryben ja linjatuomareina Kanadan Chris Kals ja Kanadan Gil Murchison. Kiitos Suomi! Palkintonsa siitä muistopalkinto. Kiitos Suomi! Kiitos Suomi! Kiitos Suomi! Kiitos Suomi! Selvää, että Immonen pistepörssi voittaa, koska Ruotsin Pärilund ei tehnyt pinnan pinnaa tässä ottelussa. Professor Dr. Wimpi Pahlan, the chairman of board of Skoda Auto. Oi, oi, Skoda! Skodalla menee lujaa! Volkswagen tehtaan tuote! Most valuable player! Päästi vain 5 maalia. 2000 kisoissa puolustaja Niklas Grunwald. Kuppuus. Tämä on Ruotsin jääkiekkoilun 19 hopeamitali. Mitkä tunnelmat täällä Järvenpäässä on?